Oikein paljon tervetuloa taas uuden videon pariin. Pitkästä aikaa pelipaita-arvostelu ja tänään mennään Valioliigan kolmospelipaidoilla. Eiköhän mennä samantien asiaan. Meillä on 5 vaihtoehtoa. Paras, hieno, ok, nää ja Bolti Hodari-osasto eli luokattoman huono osasto. Tosiaan nää on taas tuttuu tyyliin mielipidekysymyksiä. Jotkut tykkää toista, jotkut toisesta ja voihan niistä väitellä, mutta se on aika turhaa. Mutta itse ainakin olen kiinnostunut, että mitkä teidän mielestä on hienoimpia, joten laittakaa tuohon kommenttikenttään alas, mitkä mä laitan ihan väärään kohtaan teidän mielestä ja mitkä oikeaan kohtaan. Lähdetään saman tien matkaan. Aloittaa Leedsin paidasta. Se pääsee OK-osioon. Toi oranssi väri on ihan kivaa. Voisi olla ehkä yksi värinen toi keskusta tosta paidasta. Keskellä Adidaksen logo, keskellä seuran logo, ja sit sponssi toimii ihan hyvin. Ehkä voisi olla noin raidat. Voisi olla vaan vaikka harmaa tai tommonen tumman harmaa musta paita, missä oranssit logot, niin olisi varmasti hienompikin. Nottinghamin paita näyttää tämmöseltä treenipaidalta ehkä enemmänkin, mut kyllä mä laitan se OK se. Mun mielestä ihan fine, hieno paita. Ei mitään Ja nyt sinne on tullut nykyään jo noin sponssitkin mukaan, mutta ei ainakaan nettisivuilla myytävässä paidassa ole sponsseja mukaan. Sitten meillä on Arsenalin pinkit paidat tässä historia-aikana on toiminut aika hyvin. Niitä on aina välillä näkynyt, niitä ei kovin usein oo. Mutta Arsenal menee toistaiseksi tänne. Katsotaan löydetäänkö me parempi paita kuin Arsenalin. Tää kolmas paita. Mun mielestä tää on tosi hieno. Tää on hieno. Hyvä väritys. Harmi, että on Arsen paita. Väritys, mistä mä en oikein tykkää, on tää tämmönen... Onks tää nyt armeijan vihreä, miksikä tätä sanois? Mä en oo koskaan oikein ollut tän värin suuri fanaatikko, joten sillä... Southampton menee nää osio, enkä oikein näe, että mikä toi väri niin kuin Southamptonille missään vaiheessa oikein on. Crystal Palacella kaikki paidat oikeastaan saman tyylisiä. Kolmas paita sitten musta, missä toi mun mielestä tää on hieno. Vallan hieno. Näitä on näkynyt tässä historian aikana enemmänkin muilla joukkueilla, mutta ei se sitä vie pois, etteikö paita olisi suhteellisen hieno. Liverpool, just sanoin tosta vihreästä, mutta tää ei oo ihan saman vihreä. Tää on tämmönen vähän kirkkaamman vihreä. Mun mielestä... Menisikö jopa hienoa? Ei, kyllä se menee ok se. Ei hienoa. Mä pistän hienoa. Mun mielestä ihan hieno paita. Yksinkertainen, toi vihreä ei oo ihan samaa vihreätä koko matkalta. Ja sitten kirkkaat punaiset logot ja sponssit siihen, niin toimii. Bonemontin mustavalkoinen toimii aina. Siinä ei ole kyllä mitään vikaa koskaan. Joten se pääsee mulla aina melkein tonne. Musta ei voi kovin usein mennä pieleen. Tuossa on vielä vaihdettu vähän logon väriäkin mustaksi, niin oikein hienosti toimii. Nythän on Dortmundille tullut se Black on Black, eli musta on mustassa paita, mikä on todella hieno. Olisi kiva nähdä joltain Valioliigajoukkueelta joskus semmonen, vaikka Manulta ensi kaudella kolmas paidaksi musta on musta. Brighton, en ole mikään suuri tämän paidan fani. Tää näyttää mun mielestä enemmän maalivahin paidalta kuin pelaajien paidalta, joten pistää se nää osioon. Newcastle kolmas paita, tää on ihan hieno. Eihän tätä miksikään pääse, mutta se tarina tämän taustalla pilaa sitä, että miksi pitää olla Saudi-Arabian maajoukkueen paita kolmas paitana. Se vähän pilaa tätä, mutta me ei nyt pohdita sitä, vaan me katsotaan minkä näköinen paita on, eikä kuinka ällöttävä se tarina on, joten laitetaan se kuitenkin hienoa, koska se on hieno paita. Mutta tarina sen taustalla ei ole niin hieno. Sama homma vähän näyttää enemmän retro maalivahin paidalta. Tää Brentfordin kolmas paita, joten se menee OK-osioon. Sitten ehkä paita, mikä tulee teitä yllättämään, mihin laitan, koska Evertonin kolmas paita, keltainen.
tähän on niin, tää on mun mielestä niin hieno logo vaihti retro on tossa, paidan alla on tommosia mökkikuvioita kans, joten tämä menee kuulkaa Arsenalin kanssa paras osio mun mielestä. Erittäin hieno paita. Onnistunut nimenomaan kolmospaidaksi, jossa saa vähän tehdä kokeiluja YMS. Aston Villan paita näyttää mun mielestä taas ehkä vähän maalivahin paidalta, mutta niin. On se ok. Chelsea, edelleenkään tosta sponsorista en tykkää, mutta tää on mun mielestä ihan onnistunut paita, joten pääsee tota ok-osioon. Mulle ei vaan toi kolmonen ei tarraa yhtään. Se näyttää pelaajien päällä ihan kauhealta. Tässä se näyttää vielä ihan siedettävältä, mutta pelaajan päällä se näyttää mun silmään ihan hirveältä. Leste testi. Ja veikkaan, että tää kans jakaa vähän mielipiteitä, mutta mä en tästä välitä. Tää on, toi Chelsean paitakin on pliisu väreiltä. Leicesterin paita, niin mun mielestä tää Leicesterin paita on vielä pliisumpi, joten se menee nää osia. Yhtä pliisu kuin mitä Leicester on tällä kaudella. Sitten meillä on Wolves, joka on epäonnistunut mun mielestä tässä paidassa. Näyttää heijastin paidalta, mikä laittaa koirien päälle pimeinä syksyinä, joten pääsette Boltin hodariosastolle. Ei onnistumista. West Ham mun mielestä kans aika karsee paita. Ei onnistumista. Mä en näe mikä järki tässä paidassa on. Tää on ihan hirveä. Tottenham jatkaa samaa teemaa. Maalivahin paita. Puettu pelaajille päälle. Aivan kamala. Fulham, joka vasta tässä vuodenvaihteen jälkeen otti kolmospaidan käyttöön. Muuten olet menneet koko syksyn kahdella paidalla. Näitä ei muun muassa myydä edes Fulhamin verkkokaupassa, eikä ilmeisesti missään vaiheessa edes myyty. Hyvän näköinen toi sponssi, se on ehkä vähän iso, mutta se nyt on mitä on. Mun mielestä menee ok-osioon. Jopa hienoa, siis valkoiset addu-viivat mustassa paidassa niin toimii. Manu, siis tässähän tää näyttää ihan hyvältä, joku on tässä silmäkauden aikana tottunut tähän shokkiin, mikä Manu järjesti meille kauden alussa. Mut pelaajien päällä tää on ihan... Mä en tykkää yhtään. Joten mä laitan sen tähän, koska meillä on saman värinen tulossa, joka on City-paita, ja tää on ihan hirveä. Mä tiedän, että jotkut on tästä tykännyt hirveästi. Mä en tykkää. Mä en niin kuin näyttäisi mitään järkeä tässä paidassa. Joten koska näissä on samaa väriä, niin kyllä mä annan ton Cityn paidan voittaa, mutta toi Cityn paita on kyllä jotain kamalaa. Aion ostaa Manun paidan kuitenkin tämän kauden jälkeen. Manulla on kyllä tässä viime vuosina ollut lähivuosina aika hirveitä kolmospaitoja, joten toivottavasti ensi vuonna olisi jotain hienompaa. Tässä on mun Valioliigan kolmospaidat ränkättynä. Kaksi paitaa ylitse muiden, Arsenalin sekä Evertonin paidat. Jos niistä pitäisi vielä parempi valita, niin ehkä valitsisin Evertonin. Sitten meillä on hienot paidat, OK-paidat, nää paidat ja Bolti Hodari-osasto. Kerro tuohon alle, että minkälainen sun lista olisi. Kiitos, kun katsoit videon. Nähdään seuraavalla. Moro!